Skeittari väistää just törmäyksen ja sadatteleva homohuuto kajahtaa perääni. Vihapuhe syttyi hetken huumaan ja sanat sen mukaan. Mutta vapaus praajaa miss vaan ei ole selvää kaikille kadumiehille. Tiukka kolumni lehdessä menee painoa, jos on duunattu niin sanotun ainoan oikean ajattelumallin väriseksi. Vähän saman mallin kuin netin speed-heittauksessa etsit yhteistä vihattavaa. Stereotypiointi, kun putoo ihmiset luonnostaan ja pelottavaa porukkaa tuntuu riittävän. Se tiukka kolumnikin muuttuu vihapuheeksi, jos lukija tajuu kuuluvansa toisiin ajattelijoihin. Vaikka vihastuttekin, älkää tehkö syntiä, se on studii Raamatun sanaa. Tähän liittyy se, että kristityn vapaudelle on pantu raja, rakkaus lähimmäiseen. Ja mitä se on? Keikkaa painava Bluesin King sanoi kerran näin. Rakkaus on sitä, että välittää toisesta enemmän kuin itsestään. Tsekkaa se.